Neuroliitto on potilasjärjestö, joka tarjoaa neuvontapalveluja kaikille MS-tautia, neurologista sairautta sairastaville sekä heidän läheisilleen. Neuvonta on maksutonta, eikä sitä saadakseen tarvitse olla Neuroliiton jäsen. Yksi neuvontapalveluistamme on Neuroneuvonta, joka auttaa sosiaali- ja terveyspalveluihin, sosiaaliturvaetuuksiin ja kuntoutuksiin liittyvissä kysymyksissä. Neuroneuvonnassa meitä työskentelee 2 työntekijää ja vuosittain meillä on noin 1400 neuvontakontaktia. Autamme asiakkaitamme myös erilaisten hakemusten kanssa. Neuroneuvontaan saa yhteyden arkisin puhelimitse, sähköpostilla ja chatissa, ja Neuroneuvonnan yhteystiedot löytyvät osoitteesta neuroliitto.fi.